Okei. No niin. Nyt me vedetään. I go B. Nyt mulla on kaikissa pelimasterit täällä ja tänään pelataan vähän tämmöstä uutta peliä nimeltä CSGO. Mä luulisin, että jotkut teistä on jopa kattonut tätä niinku YouTube-videoita, mutta mä en luulisi, että kaikki on kattonut. Tuli vähän jäljessä. No ei voi mitään. Ainahan se aloitus täytyy tehdä. No niin, jos sä kuolet, niin spektaa mua, kun mä vedän täällä ninjaa. Ninja defense! Ninja defense! Toi pommies tultiin tuosta. Okei. Saattaa All näin banana. Puu. Okei, sä oot kuollut. Okei. Spektaa mua. Lähtee Ninja defense. Sun vedessä. Noniin. Ota se vaan siitä nopeasti. No onpa hieno Ninja defuse. Oh, what a ninja defuse. Ninja defuse. Se on aika lyhyt roundi. Ja easy. Easy peasy lemon squeezy. Mä sain 2 kuitenkin. Mut okei, niin Kato, mulla on jo ekas rundissa M4. otan piipiipisoon. I go B again. Tuut säkin banaanille. Mä en tykkää kauheasti käyttää näitä, mitä nää on näitä. Onks nää assault riflejä vai mitä ne on? Rynttyjä, niin suomeksi. Mä käytän submachine gunneja. No niin mäkin, koska ne on helppo, niillä rekoilu on semmonen. Hei Joona, kun sä saat boostaa, mutta sä täytyy katsoa, että meneekö se siihen boostiin. Itse voi boostaa. Okei, se on A. Ei tarvitse. Okei, mä menen banaanilta. Että ei. Easy beasy lemon. Vittu mä kaiken. Siellä on. Okei, ei oo enää. Easy beasy lemon squeeze. Boom. Mä vedin... Sorry guy. Mä vedin tyyppiä selkää. Se on tosi niinku ainoastaan. Voitettiinko me se äskeinen roundi? Joo. 3-0. 3 hours later. Nyt sentään toi äänet toisin kuin silloin viimeksi. Ei tää mikä shangi rehtaa. No niin hei, nyt te karkkitanko. Oot sä? Ei sä oot kuollut. Okei, karkkitanko. Okei, hyvä. What's your weapons? Okei, apassa on. No. Hei, no lähtsää nyt sinne. Voi vitsi. Ei jes, hyvä. Noniin, siellä niin. Nice. Miksi ottaa sitä sen M4? Sitten Lataa. No niin, nyt sieltä tulee tyyppi. What's underground? He's an underground. Se on under. Okei, ei ollut. Mulla on scoutti, onko siellä mulle parempia? Okei. Täällä on A-kulta ja sen sellaista. Apassa oli pari apartmenteissa, niin mä jäin tänne. Mä katon pommia täältä Okei, hei, mä menen vetää jotain selkää. selkää. Throwing flashbang. Incendiary out. Jollakin oli dual veret. Miksi sä sen tiedät? Mitä mä näin? Mä oikeesti toivoisin, että me ei oltais näin hyviä, että me pääsis ohi. Me pääsis jopa tekemään ninjaa. Ninjaa. A few moments later. I go A. Ai, Mä menen Bille, mä menen alle.
sä meet eille, kun mä meen eille, sä meet Bille. Mä heitän HE Grenadin sinne. Näin ja sitten mä lähden. Mä kuulin, jos ne tulee tänne. Hys. Okei, T-spawn. Oikeesti, eikä... Miten mä oon näin huono? Okei, sä oot nyt meidän ainoa toinen. Basiliski. Kuka on Moty? Se on noiden tiimistä. Onneksi. Okei, no niin. Smoke lähtee ihan just. Lähti jo. Mä kuulen niitä. Ne tulee niinku tuolta. Kävelee mun takana. Mä en tiedä, missä ne tulee. Se huomasi. Miten mä en saanut sitä? Kronikka antoi ensi kerran 46 sekuntia joten. Mä vedän vaan pesarille ja sitten otan nää ja nää. Yksi on ainakin talossa. Missä talossa? 2 oli talossa. Mikä talo? Bomb is on apartment. Asun tuolla talossa, apartmentissa. Se oli oma. Sorry guy. Täällä on yksi. Se oli karkkitanko. 1 second mid. Anteeksi karkkimies. Se on karkkitanko. Ja se on. Okei, nyt Joona me koitetaan päästä tonne ylös. Okei. Oot sä boostaa mut? Ei kun sä boostaat mut mekky. Hei. Okei. Okei. Koita sä tulla tänne. Pystytkö? Miten se meni susta ohi? Ei, stop! Tippuu ihan liikaa. Boostaa. No, mä käyn nyt vaan katsoa. Otetaan se yksi jätkä tänne. Fin karkkitanko. Mä koitan vaan tehdä suhun mahdollisimman paljon vahinkoa. Oi vitsi. Se on Poram 222 #vakkaiki. Päässyt tonne noin. Hetkinen, mehän ollaan terroristit. Anna pommi. Niin se muuten. Mitä mä oikeesti ajattelen? Sä varpit. No joo. No me ollaan täällä niinku kaksistaan pelkästään. Me vaan pelleillään täältä. Mä vedän opia. Hei, okei. Plant. Oho, niin vetää tuolta, okei. Hei, viittittekö te jo mennä sinne niin auttamaan? Tulossa. Imko. Mitä Joona pääs? Okei, kaikki riippuu karkkitangosta. Hyvä karkkimies. Se on karkkitango. Jes, Okei. tää on voitettu. Me voitettiin. Ei kerkeä. Hyvä karkkimies. Se on yhä karkkitanko. Miten? Jes. Nice. Ja Arska saa lopettaa. GG. GG. En mä jaksa lopettaa. Mä sain 420 XPtä. Sitten kun katsoit ja toivottavasti tykkäsit, jos tykkäsit, laita peukkuun ja silleen. Siis me kuvataan. Häh? Niin, Ei mitään, jatka vaan. Okay, ja onks vielä mitään sanottavaa? Ei. Okei, no mä sanon vielä. No ja en sanokaan. Okei.